Ai että, kattokaa minkälainen keli täällä on. Voi morjes. Tää on nyt se talvi, mitä on odoteltu. Ja täällä olisi tosiaan lumen alla Polariksen rangeri. Pitäis se lyödä käyntiin. Noniin. 6 astetta on pakkasta. Katsotaan miten se lähtee. Painetaan jarrua vähän ja annetaan se hetki pyörähtää. Eli ei tällainen 6 asteen pakkanen ainakaan ole mitään tällaiselle mönkkärille. Että hyvin toimii. Nätisti lähti kehräämään. Joo. Vähän siellä on lavalla lunta, mutta ei voi mitään. Antaa sen siinä nyt kehrätä vähän ja sillä välin voisi mahdollisesti pyyhkiä sieltä ajovalot ja kaikki puhtaaksi. Eli vähän huono näkyvyys taitaa tällä hetkellä olla tuolta hytistä, mutta no. Eli näin vaan sieltä. Lumet pois pollen päältä. Kyllä se on ihanaa, kun viimein on tullut vähän lunta, että ei ole vielä varmaa, että kauanko tää lumi pysyy, mutta toivotaan, että tää on se pysyvä lumi, kun kyllä se on ihanaa, kun on lunta. Se on vähän tylsä semmonen harmaa, pimeä, märkä syksy tai joulu. Antaa sen nyt hetki sinne käydä, niin saisi tuulilasenkin sitten sulaks. Mut juu, hyvältä näyttää, hyvältä näyttää.